tehdä. Ja Robbie Williamsin musiikkia Angels-kappaleella tulossa kohta ja aamun keskustelu sitten sen jälkeen. No niin, nyt ne on sitten ratkennut. Tanssii tähtien kanssa kilpailu. Krisse voitti. Aha. Salmisen Krisse. Koko kansa oma Krisse. Ja kivet säikyttelee viimeiset. Vähän vaan pompahti joku kivi tonne. Joo. Noista jutellaan kohta lisää. Menikö nämä valinnat?